Ykköspesiksen runkosarjan ottelu Punamustat Kankaanpään mailla päättynyt hetki sitten punamustien 2-0 voittoon, jaksot 10-4 ja 3-2. Dick Johnsonin tarjoamassa lehdistötilaisuudessa joukkueiden ykköspalkitut ja pelinjohtajat. Aloitetaan Kankaanpään ykköspalkittu Kaapo Kalmari. Miten oma peli ja joukkueen peli, millaisena näet tänään? No oma peli oli ihan ok, tai niin kuin ne lyönnit mitä lähti hakemaan niin tänään onnistui, mutta sitten joukkuepelikin tuohon aloitettiin heti peli 4 juoksulla, mutta sitten sieltä Pumu kimmersi ja teki sitten hyvillä lyönneillä ja sitten myös meidän avustuksella sitten sai myös vähän juoksuja ja tilanteita ja pääsi sitten sitä kautta peliin mukaan ja toisella jaksolla kans siinä johtoasemassa ja sama kaava, että sitten sieltä Pumu teki tilannetta ja kimmersi ja tuli taas rinnalle ja sitten ohi. Että vähän jäi harmittamaan tämä nyt, kun oli kuitenkin voittoa tarjottiin ja oli otettavissa, mutta ei vaan ollut tänään vielä meistä voiton ottajaksi. Tässä ennen peli olitte 10 ottelun kuntopuntarissa siellä 3. Mikä on Kankaanpään mailan hyvän kunnon salaisuus? Niin, vaikea sanoa, että toki ollaan niin ulkopeli meillä on ollut jatkuvasti hyvää monessa pelissä ja sitten se antaa sitten sisäpelille mahdollisuudet ja ollaan saatu hyviä pelejä alle ja sitten se on ruokkinut sitä meidän omaa peliä ja onnistumiset seuraa yleensä toisiaan, niin uskon, että siellä se salaisuus. Kiitos Kaapo. Kotijoukkueen ykköspalkittu Ville Rämet. Mietteet äsken päättyneestä ottelusta? On se vaan niin hienoa, että me ollaan tälleen niin kuin sitkeitä. Et molemmilla jaksoilla niin kuin alkuun ei oikein välttämättä toi niin kuin ulkopelissä tuli jotain tiettyjä virheitä, mutta tietenkin, niin kuin, että pystytään aina tulla tolleen takaa ohi. Eikä ollut eka kerta tälle kaudelle ja toivottavasti ei myöskään viimeinen. Tämä on jotenkin tosi hienoa, miten sitkeä joukkoja me ollaan. En mä oikein muuta osaa tästä pelistä sanoa. Ensimmäisellä jaksolla tärkeäseen paikkaan Kunnari, sulla 1+1 ja siitä oikeastaan lähti se Pumun ralli päälle. Kerro vähän lyönneistä tänään. No tänään oli ihan ok kepis, mitä se nyt on viime aikoina taas ollutkin itsellä, että se on ihan kiva, että alkaa lyönti osumaan ja ei siinä muut. Löytyi hyvä kohta lyödä pallo läpi. Kiitoksia ykköspalkituille. Päästään pelaamaan tässä kohtaa loppuverkalle ja jatketaan pelijohtajien kanssa. Kankaanpää ja Mikko Vainionpää. Siinä pelaajat jo vähän summas peliä, mutta ota omat mietteet vielä äsken nähdystä ottelusta. No pelillisen ero, jos katsoo, niin ykköstilannehan oli se mailan varressa, että missä niinku hävittiin, mutta on vaikea nyt kommentoida miten tuota peliä. Jotenkin oltiin niinku joukkue niinku kuuma ilma pallossa, että peli alkuun joku käänsi kahvasta ja tuli lämmintä ilmaa ja nousi. Ja ekas vuorossa 4 lyötyä juoksua ja kaverin Ollille ja toinen 2 palon tilanne ja koti ja palo. No ei tullutkaan kuin yliheitto ja yksi kakkostilanne sitten sen ekan vuoron jälkeen ekalla jaksolla. Eli silloin sitä kulmaa ilmapalloa ei kyllä kukaan kääntänyt. Ja toisella jaksolla vähän sama, että tasaisemmin saatiin tilanteita, 2 juoksua saatiin aikaa ja sitten 2 kertaa lyötiin koppipallo suoraan räpylään, mutta ei huvittanut ottaa kiinni ja kaverille jaksovoitto. Että sen takia vähän 20-10 nuo kolmostilanteet, niin mun silmiin niin ei kuvasta peliä, mutta jos annetaan Jeren Sipsula 1-3 esimerkiksi, niin ei ole kyllä yhtään tyypillistä meiltä ollut niin kuin koko kautena. Että erikoinen ottelu. Millä mietteillä tästä runkosarjan päätöskierrokselle lauantaina? No hyvä peli alle ja sitten alkaa pudotuspelit, että se on sellaista kimuranttia siinä, että mikä se sitten kuka on vastassa ja kaikkia näin. Että, niin, en ole sitä niin seuraillut, mutta että täällä oli niin hämmentävä peli, että nyt ei oikein pelataan lauantaina parempi peli, niin sitten taas ajatukset kasassa. Kiitos Mikko. Antti, 3 pistettä, onnittelut voitosta. Mietteet äsken nähdystä voitosta. Kiitos. Kieltämättä erikoinen ottelu. Oltiin vähän köysissä siinä. Se ensimmäisen jakson ensimmäinen vuoro oli aika shokkihoitoa meille ja sitten kuitenkin niin kuin tuossa
Rähmäkin sanoi, ja mistä ollaan puhuttu tässä läpi kesän, että meidän pitää kestää sitä, että se hallinnan tunne vaihtelee, ja joskus se on vastustajalla, joskus se on meillä, ja pitää vaan luottaa siihen, että se meidän systeemi jyskyttää, ja vaikka me oltaisiin joskus pari juoksua perässä, niin se ei meitä niinku hetkauta. Vaikka me oltiin 4 juoksua perässä, niin me ei siitä niinku hetkahdettu. Ja luotettiin vaan omaa hommaa, ja ei siinä niinku auta muu kuin laittaa työhanskat käteen ja lähteä tekemään. Ja sitten siinä oli tosi hyviä lyöntejä oli siinä ensimmäisellä jaksolla. Jotakin varmaan saatiin kyllä räpylästäkin ja niinku semmoista se peli aina on, mutta ylpeä on joukkueesta siinä mielessä, että tultiin molemmilla jaksoilla takaa, rinnalle ja ohi. Tänään yli 1100 katsojaa Meilahdessa. Millaiset terveiset haluat faneille lähettää tässä kohtaa? No, iso kiitos. Tosi mukava on olla tuolla ottelutapahtumassa, kun on noin paljon porukkaa. Ja sitten tässä oli vähän legendoja, entisiä mestareita ja muuta, niin tässä oli vähän tämmöistä hypeä muutenkin ympärillä. Mutta kiitos kaikille, ketkä tuli. Oli tosi mukava olla osa tapahtumaa. Ja tässä kohtaa heti perään kiitetään Dick Johnsonin järjestämistä lehdistötilaisuudesta ja Kankaanpäälle turvallista kotimatkaa.